Markus Jongele. Hand on Alan Schultz. Thank you.
erikseen. Alan pitää hallussa peräti 4 maailman ennätystä. Ja tänään täällä Kaisaniemessä hän on luvannut toistaa ennätyksensä 9 pallolla. Ja nyt on aika kysyä teiltä, hyvä yleisö. Oletteko te valmiina? Lähtisikö tehty vähän enemmän ääntä? Hyvä yleisö, oletteko te valmiina? Ole hyvä, Alan.